Baby. Minä olen lääkäri Miisu Liisu Vähäpokka. Ja minä olen lääkäri yli tai ali tai keskitason tai ihan mikä vaan. Semmoinen alemman keskitason. Alemman keskitason. Gustav Ähväl Scratch. Ja me ajattelimme, että tällaisilla erikoislääkäreillä olisi hyvä olla joku sellainen erikoiskävely, koska mehän joudumme paljon kävelemään täällä. Erikoispromenaadi. Joo. Hienosti sanottuna. Näin on. Me ollaan kerran lääkäreitä. Näin on. Niin nyt me tässä kokeillaan hieman erilaisia ja te voitte sitten siitä miettiä, että mikä olisi hyvä. Ai tuosta kun pitää painaa. Joo. Tässä mun mielestä semmonen arvokkuus näkyy hienosti tässä. On tultu vähän käveltyä. Joo. Nyt meillä on kyllä aika monta hyvää. Eiköhän tuosta yksi sopiva voisi olla yli-ylilääkärillekin. Kyllä, koska kyllähän se täytyy näkyä kauas, se, jos on yli-ylilääkäri. Ja pitää päästä eteenpäin. Todellakin, joo.